Hei, olen Jukka Pekonen, Kiitos henkilöstöpalveluilta. Kiitos on henkilöstöpalveluyritys, joka auttaa työnantajia kehittämään ja kasvattamaan liiketoimintaa oikeiden henkilöiden avulla. Hyödynnämme toiminnassamme monipuolisesti yhteisöllistä mediaa, muun muassa Facebookia ja LinkedInia. Toteutamme rekrytointisi markkinointikampanjana ja samalla lisäämme näkyvyyttänne yhteisöllisessä mediassa. Avullamme löydät ammattilaiset vakinaisiin työtehtäviin ja täydennät joukkojasi määräaikaisissa työvoimatarpeissa. Työntekijöille tarjoamme työllistymismahdollisuuksia. Autamme kaikkia työhaluisia löytämään elämäntilanteen ja uran kannalta sopivimman työtehtävän. Olemme avoin uudenlaisille ajatuksille. Pistä meidät töihin. Kiitos.